Tuota. Tuossa on semmonen isompi puu nyt. Tuossa on tää liuku tuohon, tää liian lähelle ajoin, niin se repäisi tuon, vaan tuon ajouran varressa. Pitää nyt kokeilla sekuaattoa tuonne päin. Koneen tähän lähelle ja tuteeksi ekstra kontenttina, niin huomattais tuu. Tullo 3 tukkia ainakin. Jos hengissä selvitään sen kuotamiseen. Kärsimään.
kasvaa tukki ja siinä on tuommoinen... Ei saa tukkia, kyllä siinä on tuommoinen roko tuossa. Ihme kyllä, että ei laho on. Katkaistaanpa se tuosta poikki. Elä, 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 elä! Elä, elä, elä! Ei, ei, ei. Paksu koukku.
kaksi lattupuolella kaikki. Siihen se pätkäs. Tuota, että onko kaksi huoranen perkele? No nyt tää tuota taimistoa varjosta. En ruppa ennen. Tuon sain nyt. Se oli iso puu. Eliko? No ei tuot se. 700 litraa. No ei tuot nyt hirveen iso. Mutta mulle iso puu ihmishirviölle. Mua pitää kuvattua toisella. Täällä tässä on lämmitöksi. Annapas työkierrokset. Työkierrokset poo. Today's Agra Conrad olisi tuo ison puun kuvattu.